Tässä videossa mä katon nyt tää uuden Animal Company päivityksen siitä. Mä oon kattonut tätä ihan vähän, niin tänne on tullut tämmönen lumilauta. Tämmönen on näköjään tullut. Onkohan mitä uutta tullut tänne kauppaan? Tänne joulupukki on tullut. Ja täällä on myös tuo, en muista tuon pelin nimeä nyt, mutta joku tommonen. Tänne oli myös tullut, tää on vähän niinku lumilauta, mutta pieni. Ja tämmönen, tää on vähän niinku valkoista. Tässä ei näy mitään muuta ollut. Paitsi muuten tämmönen, mutta mä en tiedä mitä tuo tekee, ei tiedä kannattais ostaa. Jo tullut asia. On tullut muuten eri värisiäkin muita. Ja myös erilaisia näitä. Tää on lumilauta. Niin ei oo niinku tullut mitään uutta paitsi tää vois vähän. Tuon tää aika hyvä speedboostin. Ja muuten tuonne on myös tullut tommonen portaali. Se on kuten maksaa. Pikkään hyvän vaan katsomassa tää uutta. Okei, täällä on. Voiko täältä ostaa vaan nää kaikki? Joo, ne on vaan ilmaisia. On tullut tämmösiäkin. Onko tää Mind City? Tuo näyttää vähän muuta. Tuo oli myös siellä lobbyssakin tuossa. Vielä tipu. Lume ei voi käyttää Grappleria, unohtuu. Mä otan nyt mun Six-Heaven lumis. Ja täällä lumilla. Ja myös täällä oli 2 tämmöstä. Okei, joita ei voi vaan ottaa tuosta. No, tässä on tämmösiä. Mennään nyt sitten. Mennään vaan hiihtään. Oho. Ei oo hirveän paljon, mutta on ainakin enemmän mitä voin olla. Kala on iso. Toi oli vaan normaalin kokoinen, näytti vaan isolta, koska olin kaukana. Tuohon ollaan ehkä laitettu niin kuin nuokin on nyt, tai kaukana, mutta ne on vaan Nyt tähän mennessä on ollut hyvä päivitys.
Eikö vaan voinut tulla vähän enemmän niitä? Tämä on muuten vaan vähän niinku skeittipalvelu. Mutta on helpompi. Voisinko hakea nuo? En ihan. Ainakin tästä saa hyvin laukkaa. Anteeksi, kun en ole laittanut pitkää videoita. Mikä on vähän niinku vaskiilauta. Täällä loppuu. No täällä on loppuu. Täällä on kyllä ei olisi osa. Harvilaiset. Ei mitään täällä on. Tää vaan se normaali mappi siellä on. Tuo on se OG-mappi. Tämä mappi tuli vihdoinkin takaa. Ei oo tullutkaan. Ainakin tää OG-lobby tuli. Voinko tuohon laittaa näinkin? Jos please attach Harry. Vai tuleeko jossakin vaiheessa kalastusta? Mutta kun Riellä on myös se kalastus. Okei, täällä voi myös tällä. Mä en huomannut, että täällä oli näitä kauppoja. Täällä on myös tämmösiä skinejäkin. Miksi tää on muuten meidän liukasta tää lumi? Että nyt mä koitan juosta ylös. Jos aika tässä vaan koittaa seistä, missä on alkaa. Mikä tää on? Okei, nyt se lähti. Okei. Mistä mä kuulin hou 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 hou? Kuuluuko se kun sä et tän kahvin? Ei kun tää on näin. Joo, se kuuluu tuosta joskus. Jos juo kahvia, niin kuuluu. Mulla pitäis muuten tulla jonkun ajan päästä myös toinen jo. En oo varmaan tuliko tätä hintaa. Mutta pitäis tulla jo. Mä luulin, että mä teki väistyä. No täällä oli niitä tynnyreitä. Täällä oli niitä tynnyreitä. Ammutuksia.
Haunted Mansion 2. Okei, mä en tuu meneen tonne niin. Saatamme mennä toisesta sinne. Miten täältä ei pääse pois? Onko tässä sama paikka? Joku on täällä. Tästä pois. Ei tästä pääsee tänne. Tästä pääsee pois. Ei täällä on nyt niitä tynnyjä. Okei, ne oikein. Näyttää siltä, että ne voi kolmisen. Ei täällä on joku. Tää ovi lähtee sieltä. Tuo näyttää vähän sinne. Toivottavasti siihen ei tulisi tuohon oviin joku asia. Okei, ei ollut edes lähellä. Ja nyt voitiin kummaa. Pitää vaan olla vielä aika varmasti. Mitä näistä on? Ei saa yhtään mitään, paitsi eikä tää saa rahaa. Mulla se rahaa. Ei saa mitään rahaa. Mistä valtaisi pääsee? Milloinkaan muuten kuu tulee takas? OG kaupassa vielä. Jos näetsi. Ainut mitä tänne on jäänyt on pelkästään vaan tää. Hei, voiko tähän hyvä? Että silloin kerran oli se yksi joku päivitys. Mikä on nyt televisio piti. Okei, joo. Onko tässä? Joo, tää on se miltä tän kuuluis näyttää tän paikan. Tässä ei oo vaan sitä tietokonea. Tänne että pääsee nyt tänne. Ainakin kuu. Kuu oli yksi parhaimmista mapista ennen. Vaikka se ei oo hirveä OG-mappi. Ei tuolla ole joku tämmönen juttu. Hei, mitä tälleen on räpleerit? Voiko on täältä yli?
Ei tuolla ole hitboxa. Voikohan tämmösen muuten tapaa siihen liimata autoa? Ennen kuin liimata autoon pitäisi tuoda paikkaa. Ja kun täällä oli tämmönen. Joo, tästä pääsee takas tänne mappiin. Jos tykkäsitte tästä videosta, niin muistakaa sitten tilata ja tykätä. Mä nyt sitten ehkä toisessa videossa mennä sinne, mikä se paikka oli. Mä en muista nyt sitä yhtä paikkaa. Avautuuko mun suu? Miksi mun suu avautuu vaan näin vähän? Miksi mun suu avautuu? Jo, okei. Miksi mun suu ei? Mutta aion mennä sitten sinne, mikä se oli? Sinne pienen mökkiin. Eli vähän niinku vaan Haunted Mansion 2. Aion mennä sinne toisessa videossa sitten. Ja muistakaa tilata ja tykätä sitten, jos te haluatte nähdä senkin video. Ja jos ette halua, niin silti tilatkaa ja tykätkää.